Tämänkertainen M-radion lähetys on paikan päällä täällä yhdellä vastaanotolla ja tällä kertaa astuu mielenkiintoinen henkilö, tämmöinen kirurgia erikoislääkäri ja antanut antioksidanttihoitoja yli 35 vuotta 10 000 potilaille, Kaarlo Jaakkola. Tervepä Kaarlo. Hyvää iltaa kaikki, jotka kuulee. Ihan tämmöinen erittäin mielenkiintoinen ja tietysti itseäkin aika lähellä koskeva asia, koska itse olen potilaana ollut sinulla tässä reilun kuukauden verran ja itsekin olen huomannut hoidon tämmöisen sanotaanko tehokkuuden jo näin lyhyelläkin ajalla. Ihan kiinnostaa ihmisiä, tämmöisiä kuuntelijoita kiinnostaa, urheilijoita, terveysliikkuja ja muita, että missä vaiheessa kannattaa tämmöisen antioksidanttihoitoon hakeutua. Ja tietenkin se, että kiinnostaa varmaan tämmöinen lähinnä, puhutaan tämmöistä perinteisestä lääketieteellisestä hoidoista, niin miten tämmöinen, sanotaan lyhyesti sanottuna, tämmöinen antioksidanttihoito eroaa tämmöistä perinteisestä lääketieteellisestä hoidosta? No sitä lyhyesti voi sanoa, mutta kun sillä perinteisellä puolella ei yhtään ravitsemukseen kiinnitetty huomiota ja me ollaan aika intensiivisesti ja me emme kyllä hyväksy sitä käsitystä, että Suomessa on edes monipuolista ruokaa, joka ylläpitää terveyttä. Niin kyllä silloin pitää olla kriittinen, mitä syö. Ja jos vähänkin tulee oiretta, niin silloin ei kannata viivytellä, vaan aika nopeasti niin pyrkiä löytämään hyvät neuvot. Meidän klinikallahan käy paljon väkeä, mutta eihän kaikki tännekään maadu. Teemme akkerasti töitä ja tavoite on, että jokainen potilas, joka tulee, niin sen elintavat ja ravitsemukset ja hapetusstressi, joka on kaikkien myrkkyys- ja haittavaikutusten summa, niin se pitää arvioida ja sen mukaan laskea sitten suojalääkityksen tarpeet. Ja silloin päästään tämmöiseen elämän olosuhteisiin, että soluvaltiossa on suojausta riittävästi. Kun tavallinen elämä ilman näitä lisäravinteita on sitä, että suojaus on puutteellinen ja myrkkyaltistus on kuitenkin suurempi ja nettotuloksena on tautikehitystä. Kyllä. Siinäpä oli niin paljon jo asiaa noin lyhyesti sanottuna. Mites sä oot luonnehtinut tämmöistä pienosravintotekijöillä hoitamista niin tämmöksi sakkipeliksi, jota voi vaan niin tämmöisen kokemuksen karttuessa niin oppii pelaamaan menestykseen käästi. Sullahan on tietysti 10 000 potilaiden kohdalla on tämmöisiä aika paljon ehkä menestystarinoita, mutta mitkä on semmoiset ehkä pääoireet, minkä kanssa sun vastaanotolle tullaan tai yleensäkin tämmöisen antioksidanttihoitoon? No, kyllä se tulosyy on, että on kierretty monella lääkärillä ja oli oireita ja on tutkia, mutta mitään kunnollista ei ole tullut, eikä korjasta ole tullut, vaan se kiire jopa jatkuu useilla lääkärillä, sitten kyllästytään ja tullaan tänne minä klinikoille. Kyllä. No enpä minä sen kummemmin enempää tässä kiireellistä miestä häiritse. Että kiitos, kun sain sinulta haastattelua. Ja sultahan on ilmestynyt myös useita kirjoja. Mistä niitä muuten on noin niin kuin nopeasti vielä? Mistä ne on hankittavissa sun niin kuin kirjat? No tavallaan ehkä kannattaa tältä kustannusliikkeeltä. Mividaatan Oy:ltä kysyä. Joo, ja Mividaata Oy on ilmeisesti se, mikä aina markkinoi tuota kirjaa. Niin jos aiheet kiinnostaa, että siellä on erittäin mielenkiintoisia ruoansulatuksesta ja yleensäkin ravitsemuksesta ja vitamiini-IV-ainepuolen asioista aika paljon järisyttävää tekstiä, että se on kuitenkin sulla on tämmöiset ehkä verrattu myös tämmöksi uraurtavaksi kliinisen antioksidanttihoidon niin kuin, olisiko uraortajaksi koko maailmassa, niin pitääkö se sitten vielä paikkaansa? Sen verran vielä häiritte. En tunne koko maailmaa, mutta kyllähän näissä tietyissä piireissä, kongreissa olen käynyt ja sitten alan kirjallisuudessa sen voi aavistaa mun mielestä tämmöistä kovaa panostusta koko ihmisen ravitsemushoidon kaikkien ongelmien
korjaamisen, niin ei niitä liian paljon ole. Olen nähnyt hyviä tutkimuksia silloin tällöin, jossa on vitamiinihivelmämittauksia käytetty, ja nehän on ehdoton välttämättömyys, jotta jotain voitaisiin ymmärtää. Meillä on tämmöinen laboratorio yli 30 vuotta toiminut, ja sinne on tullut ehkä 600 000 näytettä. Ja tämmöistä tärkeitä mittauksista, Koselen ja kumppanit, niin meillä on 100 000 tiedosta. Kyllä. Joo, mutta ei siinä mitään. Kiitos Karlolle ajasta ja kiitos tämän päivän tuosta omasta hoidosta. Ja M-Radio kiittää ja kuittaa ja ollaanpa kuulolla.